Nopeammin vaan. Orassi keskelle. Vaihe Patrik saman tien. Vaihe se. Hyvä. Meille tilaa käyttöön. Pakita. Eero. Hyvä on. Hei. Hyvä on. Voito Eero. Sinne keskelle. Ei siinä uusi pallo. Pelaa vaan. Sinne jatkaa keskellä. Pallo pelialueelle. Heltanen. Orassi! Hyvä! Leve, hei, koko tila käyttöön! Käänny! Hyvä Allo, hyvä Eero! Nopeasti levitä! Yes. Keltanen! Yes, pakita! Orassi! Eero! Tei pallo liikkeen nopeammin ja käyttäkää se tilaa! Jaksu! Yes, käänny! Hyvä se! Se ei ihan taas se linja. Minkä ihmeen takia? Miksi te jättit seistä sen samassa linjassa? No niin, syvyyttä. Hei, se menee sinne rajalle. Mene, pakitaan. Monta metriä tulee tohon tilaan. Aika monta autoa pystyy nyt parkkeeraamaan. Nyt on tilaa pelata siinä. Juoksi sinne leveelle. Eero kanssa viivaan. Nyt Joni tulee mua lähemmäs. Me käytetään tää tuo kehä. Nyt pelataan tyhjä. Käyttäkää se tilaa, kun meillä on pallo. Silloin kun te prässäätte ja puolustatte, silloin kiinni, silloin. Nyt meillä on tilaa pelaa. Hyvä, sieltä oli keskellä, homma jatkuu. Eero, käännä heti. Nyt Joksu, pelaa. Mikko! Yes. Eero, vielä! Pelaa! Sinne keskelle. Nyt käyttäkää Orassi tilaa. Eero. Keltainen keskelle, käännä tonne. Hyvä. Silloin käyttöön.